Hyvää päivää. Täällä soittaa isännöitsijä Saarinen. Tehän asutte Runebergin kadulla asunnossa 3C3. Kyllä. Miten niin? Asunnossanne on vesivuoto. Voiko päästää huoltomiehen asuntoonne? Tottahan toki, mutta mistä ihmeestä te voitte tietää, että siellä vuotaa vesi? Tähän kiinteistöön on asennettu vesivuotohälyttimet. Kun asunnossanne vuotaa vesi, hälytin välittää tiedon keskukselle ja keskus välittää tiedon huoltomiehelle. Oi, mutta sehän on hieno systeemi. Mutta mä epäilen, että se on tullut kyllä taloyhtiölle maksamaan varmaan aika lailla. No se on pieni investointi siihen nähden. Montako kymmentä tuhatta jo yhden vesivahingon korjaaminen maksaa taloyhtiöllenne. Mutta mitäs minä nyt, pitääkö minun lähteä täältä kesken loman pois? Ei tarvitse, homma on jo hoidossa. Ei muuta kuin hyvää aurinkoista kesää. Ilmoitellaan, kun asia on kunnossa. Kiitos. Voi miten kiva, ettei mun tarvitse lähteä tulemaan kesken loman takaisin. Vesivahinkoa ei voi aina estää, mutta vahingon voi minimoida. Näin se menee.